Duudsonit on talossa Tobacon seminaarissa. Onko tämä maailma teille kuinka tuttu vai tunnetteko, että olette jotain pioneereja tässä hommassa itsekin? Ei me pioneereja olla, mutta on kyllä tuttu ja me ollaan panostettu siihen enemmän. Mun mielestä se on, koko YouTube on niin siistiä, että sä voit kuvaa siihen jotain nyt, postaa sen saman tien tai huomenna ja koko maailma saa sen saman tien. Ne voi katsoa sitä koneelta, padista, telkkarista tai puhelimesta. Et mun mielestä se siinä kiehtoo. Ja se, että miten sä pystyt reagoimaan siihen, mistä katsojat tykkää. Että sä pystyt ottaa opiksi myös, että hei, noin dikkas tästä ja jatkaa sitä polkua. Mehän ollaan niin dinosauruksia, että aikoinaan kun Jarno leikkasi Duudsonit pilotin muun TV:lle, niin se käytti VHS:ää, leikkasi VHS:ltä VHS:lle. Että sinänsä tää on huikea. Mä tykkään muutenkin näiden nuorten kanssa työskennellä. Niin semmoista nuorta hulluutta, energiaa, kapinallisuutta, perinteisen niin telkkarin kohtaa, että ei me tehdä, ei meillä ole mitään aikarajoituksia, me tehdään mitä me lystetään. Ja sitten ne löytää sen oman yleisönsä sieltä, niin se on mahtava, huikeeta. Mitä te teette kimpassa näiden nuorten kanssa? No me itse asiassa, onko näiden kyseisten nuorten vai niin kuin miten se? Me itse asiassa rakennetaan totta kai omaa kanavaa ja sitten me ollaan tehty sit maailmalla ja Jenkeissä tuommoista isoja YouTubereiden kanssa yhteistyössä. Meillä oli 900 000 subscriberia siellä ja sitten nyt tänään me lanseerattiin ensimmäinen suomalainen networki, Töttörö Network, ja siinä on tosiaan Rabbit Films ja Result Entertainment ja sitten toi Justimus Filmsin manageri Joona mukana. Ja me halutaan tarjota nuorille entistä parempi tapa tehdä parempaa laadukkaampaa matskua ja saada vähän voita leivän päälle siinä samalla. Että ne on tavallaan koottu sen saman sateenvarjon alle, siellä Justimus Films, Bisoni, Mafia, Duudsoni, Stunt Freaks Team, Herbalisti, tämmösiä niin kuin kovia, mutta me ei haluta liikaa kasvattaa sitä, vaan tällä vuonna semmoinen 10 kanavaa, joihin pystytään kaikkiin keskittyä. Antaa niille vapaa kädet tehdä sitä, minkä ne tekee parhaiten. Ja sit just se, ettei siitä tule semmoista niin kuin, no trumasti sanottuna perseeseen raiskaamista, että brändit luulee, että nämä tekee kaiken ilmaiseksi, lähettää ilmaista kamaa ja sitten tässä tulee vaan, niiden puolia pitää, se on kuitenkin niille työtä ja siinä on kuluja. Et siinä vaiheessa kaikki voittaa. Sitten me halutaan taas mainostaa ja auttaa siinä, että ne löytää taas sen oman kohderyhmänsä paremmin ja tehokkaammin. Ja kaikki pitää kuitenkin, me lähdetään, että nämä artistit on meille kaikki kaikessa, nämä YouTuberit, että niiden ehtojen mukaan, koska silloin se toimii. Joo, siitä mä twiittasinkin tuossa itsekin, että niinku tää oli jotenkin erikoinen tilanne, että täällä on markkinointi ja niinku brändi-ihmisiä sali täynnä ja sitten siellä on epävarmoja tai niinku, ainakin niinku tämän uudessa tilanteessa olevia nuoria. Onko tämä niinku se teidän rooli just näiden tyyppien kanssa, että siinä tavallaan pidetään puolia ja opetetaan, että miten tämä ehdottomasti. Kyllä, se on niin kuin yksi niistä puolista, että me halutaan tuoda niille varmuus, että niiden puolia pidetään ja ettei niitä vaan käytetä hyväksi. Ja sitä kautta ne pystyy ja saa resurssit tehdä taas entistä laadukkaampaa matskua ja sisältöä ja palvella niiden faneja. Miten poikkeaa YouTuben videoiden tekeminen? Tai jos ajatellaan, että tehdään nettiin videoita verrattuna, sitten teilläkin on isoja TV-produktioita. No on niin kuin semmoinen, nähdään pitää kulkea rinnakkain, että se perinteinen telkkari ja sitten YouTube, niin molemmat tarvitaan siihen, että pystyy luomaan vaikka tämmöisen menestyvän ja hyvän brändin. Mun mielestä YouTubessa on se siisti, että sä voit ottaa, vaikka minä ja Jarppi lähteä kameramiehen kanssa tonne ja niin sanotusti go with the flow, mennä fiiliksellä ja tehdä, että siinä pääsee siihen samaan tekemiseen ja siihen intoon. Mistä kaikki alkaa. Ja se on kuitenkin aitoa ja semmoista niin kuin aika persoonallista matskua. Niin, kun sitten tehdään Duudsonit tuli taloon, niin siinä on kuitenkin, kästetään perhe ja mennään ison ryhmän kanssa, viiden kameran kanssa ja sitten puoli vuotta myöhemmin sä näet, että mitä tuli tehty ja se valmis pökälle pusketaan telkkariin, etkä se voi enää niin kuin vauhdissa muuttaa suuntaa, koska se on jo siellä ja se on valmis tuota. Nyt tässä voi taas te kuvaat tänään videon, postaat sen huomenna, kuuntelet, mistä fanit tykkäsivät, niin sä voit sitten taas ensi viikolla tehdä siihen suuntaan, mistä ne on tykännyt. Ja pystyt ihan eri lailla haastamaan niitä taas ajankohtaisiin asioihin tai toimimaan, että hei, kuka Duudsoneista teidän mielestä ansaitsisi tästä vaikka jonkun rangaistuksen. Ja sitten fanit saa itse päättää ja ne kokee olevansa osa sitä. Eli se on niin instant feedbackia enemmänkin kuin sitten tämmöinen iso pyörä pyörähtää tosi hitaasti. Kyllä, ja sitten se on mun mielestä makeata koko YouTubessa, että kun niitä on niitä kenellä, että joku tekee pelivideot, joku tekee muotivideot, joku tekee vlogkaamista, joku tekee pelkkiä pränkkejä ja jekkuja, joku tekee stuntteja, jotkut tekee leffatrailereista niin kuin omia versioita. Mutta niille jokaiselle löytyy oma iso yleisö, ja se on niin mitattavissa, että voit tasan tarkalleen katsoa mistä maasta, minkä ikäisiä, tyttöjä ja poikia, ja katsoa kuinka pitkälle klippiä, ja koska ne lopetti, koska loppui mielenkiinto. Se on niin siinä, kaikki faktat, numerot ja... Se auttaa paitsi sitä mainostaa, niin se auttaa myös tietenkin tai niin kuin mahdollisia brändejä, jotka haluaa olla mukana. Se on
tärkeää tietoa, mutta sitten sisällön suhteen myös tietää, mihin sitä lähtee viemään. Kyllä, että ei tässä vaiheessa tämä meni niin kuin puuroksi, ettei kiinnostanut enää, että ensi kerralla tehdään vähän erilainen. Että kaikki lähtee sisältölähtöisesti ja tämä on sitten taas upeata taas näyttää nuo asiat mainostajille siinä vaiheessa, kun ne ymmärtää ja uskaltaa lähteä tähän maailmaan mukaan. Nyt on jo osa ymmärtänyt ja kuitenkin kaikki kaikessa tuon YouTubessa on se aitous ja se, että rakkaudesta siihen tekemiseen. Niin sit kyllä se yleisö sieltä löytyy, kun ne näkee, että hei, tää tyyppi on aito ja tykkää tästä. Ja nykymaailmassa idolin pitää kuitenkin antaa itsestään vähän enemmän kuin että se olisi vaan se julkinen imago, vaan päästään vähän lähemmäs. Tämähän on kuitenkin semmoinen tappi. Kyllä. No ihan loppuun mä olisin kysyä vielä näin päin, että niin kun, onko teillä mitään opittavaa näiltä nuorilta ennakkoluuttomilta tekijöiltä ja on, mitä olette jo ehtineet oppimaan? On tämä niin kun vuosi, mitä tähän on panostettu, niin kyllä ollaan semmoisen oppimatka käyty, että meillä oli kuitenkin tapana pitkät introt ja diipadaapat siitä, että mitä ollaan menossa tekemään, kun sanoin, että ei, kun nyt vaan nopeasti action, ja sitten siinä juoksi tässä tekemisen kautta vähän kerrotte, että tavallaan niitäkin oli jo niin siihen perinteiseen telkkariin tekemiseen niin kuin juuttunut, niin tämä oli huikea siisti oppimatka. Ja mun mielestä kaikessa nuorten energia, se kapinallisuus, miten ne tekee, itsekin oppii ja saada siitä intoa. Tämä on niin, kyllä mä tykkään, mahtavaa.